verkkosivuilla osoitteessa pointshop.finnair.com. Voit linkittää itsesi perille myös kummien kotisivun kummit.fi kautta. Ja seuraavana lavalla nuorta lahjakkuutta edustaa Halo Helsinki! En tiedä missä olet nyt. Tiedän vaan ne syyt, miksi olet lähtenyt. Etsin sinut vaikka merien takaa, käännän kivet ja kannotkin. Ole siis, olen jotain ymmärtänyt. Ei rakkaus käyttämällä kolossa vahvistuu. Eikä liekki palaa vakana alla, se tukahtuu. Eikä maailma paremmaksi muutu, jos ei sitä paremmaksi tee. Eikö siis yritettäisi vielä uudelleen? Anna minulle hetki aikaa miettiä uudelleen. Laittaa sanat oikeaan paikkaan. Sanoa mitä todella tarvitsee. Ei mitään liikaa, ei mitään turhaa. Vain ne sanat, jotka sielua ravistaa. Anna minulle hetki aikaa. Kuule minua, kuule minua. Nyt ihalla laukku ja viimeinen kuppi naamaan. Kohta pilvien päältä voi muistaa tämän maan. Ei mulla oo tarkkaa suuntaa, mä menen minne sattuma johtaa. Mulla on mukana kuvat, mutta katseet ei.